Ei, minä olen Laila Ahonen. Kuvassa on kylläkin nyt mun kissa Pimpula Ulla. Ja mä tuon teidät ensimmäisenä tänne mun kirjahyllylle. Ja se, että mä lähdin asetin itselleni kaksi kysymystä tätä tehdessä on se, että miten minusta tuli minä ja miksi minä olen opettajakoulutuksessa tällä hetkellä. Täällä on kuvia lapsista, mutta sitten täällä on kaksi kuvaa minusta. Toinen kuva, tässä mustavalkoinen kuva, on otettu vuonna 1997 Vanajaveden rannalla Hämeenlinnassa. Tässä se Laila, joka istuu rauhallisena siinä hetken veden rannalla, koivun juurella ja on käynyt aikamoisen muutosprosessin elämässään lävitse. Ja se pieni hetki, rauhallinen hetki, mikä tähän on taltioinut, se tuo aina minulle voimaa siitä, että onneksi olen tällä matkalla. Onneksi olen lähtenyt siihen prosessiin, mikä on tapahtunut. Toinen kuva, mikä täällä kirjahyllyssä on, on kuva minusta. Tässä näin. Hieman taustoja tästä kuvasta. Tässä istun Kairossa pyramidin sisällä serkofaatin reunalla. Tämä hetki tässä istua sen kaiken muinaisuuden, sen kaiken kulttuurin, mikä on ollut paljon ennen äärellä, on ollut yksi merkittäviä hetkiä. 2002 me asuimme jonkun aikaa Egyptissä, asuimme Aleksandriassa ja teimme useita matkoja Kairoon. Ja tämä yksi matka on oikeastaan niitä merkittävimpiä matkoja, koska pääsin silloin tänne pyramidin sisälle käymään. Ja se kokonainen tapahtuma, mitä oikeastaan niin kuin liittyy erilaisiin kulttuureihin, tutustumiseen ja niissä olemiseen, elämiseen, niin on muuttanut minua ihmisenä. Ja siinä on yksi myös tausta sille, miksi minä tänä päivänä olen täällä opettajan koulutuksessa. Kirjahyllyssä on musiikkia ja sitten täällä on kirjoja. Kirjat on aina olleet mulle todella rakkaita asioita ja luen paljon. No niin, nyt tullaan tuolta kirjahyllyltä tänne vähän toiseen nurkkaan. Ja itse asiassa tuossa taustalla on vanha pönttöuuni. Mä asun vanhassa kansakoulussa. Itse asiassa Äänekosken kai ensimmäinen kansakoulu. Ja aika mielenkiintoista, että itse olen opiskelemassa tässä opettajaksi. Hyvä miljöö asua. Ja tästä, miten minusta tuli minä ja miksi mä yleensäkin voin olla tänä päivänä opettajan koulutuksessa, niin on tapahtumia. Tuolla oli toi ensimmäinen voimaantumiskuva vuodelta 1997. Sitä ennen tapahtui joitain asioita. Muutin Hämeenlinnaan ja Hämeenlinnassa mä lähdin sellaiseen kuin vapaaehtoiskeskus pysäkille. Lähdin tekemään vapaaehtoistyötä ja ensimmäinen oli sellainen, että me vapaaehtoiset alettiin tekemään runokokoelmaa. Ja saatiin aikaiseksi tällainen kirja. Kokoelma, virtaavat lähteet. Tässä kirjassa on 5 mun omaa runoa. Ja ei se mitään. Mä olin kirjoittanut ja kirjoitan paljon.
ja runoja kirjoittaa. Mutta sitten, että mä lähdin tämän kirjan kanssa, näiden runojen kanssa, mä lähdin kadulle, torille, messuille, erilaisiin tapahtumiin esittämään niitä mun runoja. Mulla oli silloin päässä semmoinen kissanaamari, jonka turvin mä sitten niitä esitin. Ja mulla oli aika moni esiintymisjännitys. Ja mähän olin aika paljon ollut vaan tuolla koneiden kanssa tekemisissä. Koulutuksia olin tehnyt, mutta lähinnä sillä lailla, että niinku, toisen vieressä tehnyt sitä koulutusta ja omalla työpaikalla, jossa tunti ihmiset. Eikä tarttunut niinku sitä, että mun pitäisi olla esillä jotenkin. Ja välissä olin myös sitten niinku tehnyt käsitöitä ja lähdinkin sitä opiskelemaan. Eli opiskelin ompelua, neulontaa, kudontaa, turkisten valmistusta. Ja silloin haaveilin, että musta olisi tullut vaatetussuunnittelija. No se kuitenkin jäi. Ja sitten olikin vuorossa nämä runot. Tämän runokirjan myötä tapahtui toinen sellainen, joka sai mut lähtemään mukaan semmoisen kuin Janakkalan teatteriseurueeseen Jatsiin. Ja vuonna 1999 me oltiin tuolla Kajaanissa runoviikoilla. Osallistuttiin siellä meidän omalla runonäytelmällä kilpailuun. Ja me voitettiin se kilpailu. Saatiin ensimmäinen palkinto. Ja se oli se, mikä mulle teki, että mä todellakin uskalsin. Mä uskalsin nousta sinne lavalle. Mä uskalsin esiintyä. Tietysti se, että mulla on ryhmä ja kenen kanssa asia toimii, hyvä ohjaaja ja kaikki mahdollinen, niin se mahdollisti sen. Mutta se oli muutos, mikä kävi mussa, se prosessi. Että mä voitin itseni, voitin sen sit arasta, lailasta, tulikin esiintyvä laila. Ja tää on mun mielestä yksi semmosia kulmakiviä, kouluttajan, luennoitsijan, opettajan työssä. Opettaja on väistämättä koko aika itse esillä. Tietysti on nykyään esimerkiksi verkkokoulutuksia, missä on siellä vähän taustalla. Ja eikä opettajan tarvitse olla, että se on tietoisesti esillä, mutta se kumminkin on siellä esillä.